Tässä välissä tämmönen unboxaus ja koekorjaus. Hommasin tämmösen muovin korjaussarjan puuilosta. Näitä nyt myyvän joka paikassa ja kaikissa on sama hinta, joten puuilosta satuin saamaan suoraan käsiin, niin tämmösen ei tarvinnut tilata mistään. Pin bulletin. Joku Kiinan valmiste, näitä varmana saa miljoonalla eri nimellä, mutta kaikki on samanlaisia. Paketista löytyy näköjään ohjeet, virtalähe, lämmitys, teline, pelike. Tämä on hyvin pitkälle samanlaisia kuin kolveissa on. Täällä on erikokoisia nastoja. Jos joku ei tiedä, mitä nämä tekee, niin nämä siis survotaan tänne järkeen ja se lämmittää sen ja sitten se painetaan tuohon muoviin ja se sulattaa sen kiinni. Tässä tulee näköjään neljää erilaista mukana, tämmöistä pientä aaltoa ja jotain V-mallia ja M-mallia. Tämä on varmaan joku vähän reunaan tuleva, kun se ei ole tuommoinen painettava. Ja tässä on sitten nämä isot, mitä mä nyt meinasin käyttää tässä. Eli siis otetaan nyt jostakin tuosta yksi jollakin muuta. Eli tämmönen aaltomuoto ja se kuumennetaan ja painetaan niin, että saadaan tämä pysymään kasassa. Siltä. Lähdetään kokeilemaan. Tänne valitaan, minkä lämpöiseksi tämä halutaan kuumentaa. Toi on APS, toi muovi, niin kokeillaan nyt 600 astetta, jos se olisi hyvää. Hanskat, niin ei polteta ensimmäisenä sormia. Virta päälle. Se on. Ja nyt oletus on, että tämä painetaan
sitten se lämpenee ja kun päästetään irti, niin sen pitäisi jää. Tai siis herätä lämpiämästä. Noin ikkä. Se suli sinne. Yksi mikä tässä nyt on ehkä ongelma, että hieman parempi ilmanvaihto voisi olla tässä ja syytä sitten varoa, ettei vahingossa paina tuota lämmitysnappia, kun laittaa ton nastan tuohon. Siinäkin saattaa nimittäin käydä kirosanaa. Oho. Tää on näköjään tämmönen älypalapeli, mistä minä en selviä. Kuinka pujotat. Noin. Nyt meillä on kaksi pelinää. Eli älä paina nappia. Reunaan pitää ehkä vähän miedompaa laittaa. Toi ei ehkä onnistunut nyt. On se tyhjää parempi. Nyt mitä tässä tarvitsee tehdä, niin noin pitää saada pois. Muutetaan tuo. Thank you.
sitten ne voisi vaikka vähän hiasta. Ostin tommosen pikku hilmakoneen. Se tasoittuu siitä ja se tasoittuu sieltä ja vaatii ehkä enemmän tekemistä, mutta se olisi nyt korjattu. Tällä puolella nyt näkee, mistä se on murtunut. Tää on nyt vähän semmonen ei haittaa paikka, niin eli tää on nyt tuo jakopää taustamuovi, niin kun se jää sinne takapuolelle, niin se on ihan hyvä. Riittävän hyvä korjaus tähän käyttötarkoitukseen. Ihan hyvä investointi, tällä voi korjata paljon muutakin. Olette ehkä nähnyt, kun korjasin lasten pulkan tuossa vuosia sitten. Kanavalla senkin, niin silloin mä vetelin pelkästään kolvilla sen kasaan, mutta sekin olisi tullut tällä paljon paremmaksi. Tämmönen opetusvideo. Tää melkein olisi vaikka how to YouTube.